Auta nyt on piru irti merrassa! Mitä? South Parkiin tulee teräsbetoni! South Parkiin tulee teräsbetoni! Jarkko tulee! Jarkko tulee! Jarkko tappaa! Sakari! Jarkko Sakari! tulee! Jarkko tulee! Tappaa kaikki! Rauhoitu! Rauhoitu! Sakari, rauhoitu! Pakko reenata! Lahjattomat harjoittelen. Onko näin? Lahjattomat treena. Joo. South Parkiin tulee muuten toi Acceptige ja toi Wolf Hoffman. Eikä nyt on pakko ruveta reenaa! Onko näin? Laulutunti, laulutunti! Laulutunti. Korkeammalta! Kovempaa! Mun on pakko reenata itsekin. Eiku. Nopeammin. Eiku. Nopeammin. Eiku. Nopeammin. Eiku. Nyt se meni. Eiku. Hyvä. Hei, laulutunti! Laulutunti. Mä ajan raunia aina.